Jokainenhan osaa 1 plus 1 laskea, mutta osaako kaikki muut tuplat kanssa? No niin, sit mennään. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 6 plus 6 on 12. 7 plus 7 14. 8 plus 8 on 16. 9 plus 9 on 18. Otetaan vielä uudestaan, niin tulee tupla kivaa. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 6 plus 6 on 12. 7 plus 7 14. 8 plus 8 on 16. 9 plus 9 on 18. Ja kolmas kerta toden sanoo. Kerro vielä. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 1 plus 1 on 2. 2 plus 2 on 4. 3 plus 3 on 6. Siinäpä miettimistä. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 4 plus 4 on 8. 5 plus 5 on 10. 6 plus 6 on 12. 7 plus 7 14. 8 plus 8 on 16. 9 plus 9 on 18. 10 plus 10 on 20.